Mä en löydä itselleni miestä, enkä tiedä miksi jätkät, joita tahdon, ovat haljenneita maljakoita. Ensin on tää jännittävä ulkomaalaistaustainen, toisen polven taiteilija, tai jos ei niin toimittaja. Arrogantti, mystinen mielipide, automaatti vanhempien eteen. Tätä koskaan rontais en. Vaihteleva mielenlaatu hurmaavasti boheemisen katseessa on kärsimystä syvää, ja mä koitan auttaa. Yhtä kaikki onni on kuin postin kantaja. Hoidettuaan homman siirtyy talous seuraavaan. Erokriisin jälkeen mahdun rippihameeseen. Ei auta kuin vain yrittää ja yrittää ja yrittää. Toisen kanssa keskustelu tyynnyttävää on, ja tahdon lapsen sekä podin. Mitä pikemmin sen parempi. Mä näin tässä tapauksessa pienen pojan pelkoja. Jos joskus tahdon takapäin, se saattaa kavahtaa. Epävarma helmi, joka kaipaa vähän kiillotusta. Rehellinen virkamies tai keskiportaan johtaja. Sen ryhdikästä olemusta ihailen ja kunnioitan pyrkimystään hyvään. Ja mun tyttöfrendit myös ihailee. Yhtä kaikki onni on kuin postin kantaja. Hoidettuaan homman siirtyy taloon seuraavaan. Erokriisin jälkeen mahdun rippihameeseen. Ei auta kuin vain yrittää ja yrittää ja yrittää. Se täydellinen löytää. Se täydellinen löytää. Yhtä kaikki onni on kuin postin kantaja. Hoidettuaan homman siirtyy taloon seuraavaan. Erokriisin jälkeen mahdun rippihameeseen. Ei auta kuin vain yrittää ja yrittää ja yrittää. Yhtä kaikki onni on kuin postin kantaja. Hoidettuaan homman siirtyy taloon seuraavaan. Erokriisin jälkeen